Hei, tässä on niinku saamani takukappale siitä laitteesta, jossa on ollut ongelma, toi hygieniatrimmeri. Tässä niinku mitä saapui. Ja kuten tuossa näkyy, se on käyttämätön uusi. Tuossa niinku kaikki sen tarvikkeet on mukana, mutta valitettavasti ei toimi. Eli kun käynnistä, ei tapahtu mitään. Ja tää on niinku kokeiltu monta kertaa. Ja tossa niinku avain, kun avaa sen, paristo on siinä. Paristo on tossa, ja kun laitan vielä kerran sen kiinni, toimin yhdellä kädellä hieman hankala. Tossa niin se akku. Nyt se on kiinni. Ja kun käynnistä, ei toimi. Ja tossa niin näkyy kaikki käyttämättömät. Tuli muutama sitten perille, mutta se ei toimi. Voitteko lähettää minulle uuden samanlaisen? Kiitos, hei!